Misschien een release kan. Tarvittaa. Mainen vuote. Missä on murkukasennistus? Kas sen ramminkin sulpskaa? Pitääkö toppita? Haito ramminkin sulpskaa.
Niin mä oon just teinud mun maja valmis. Torch. Panemme siellä vähän blokkisia. Nyt shift. Bam. Eikä muu kohtua, eikä sus. Nyt mä ottamme päivä helppoina. Kyllä kypsi siitäkin. Easy. On se tänään part 1. No joke praegu, mä teen pärast jälle.